Moi vaan kaikki. Minä olen Anna-Kaisa Manolova ja tänään haluaisin jutella tällaisesta aika tärkeästä asiasta, jos sulla on suolisto-oireita tai IBS tai jotain sellaista, että nämä tee se itse suolistotestit, onko ne sen arvoisia, kannattaako niitä käyttää? Ja nopea esittely, että kuka tänään on äänessä, niin minä olen siis Anna-Kaisa ja minä olen laillistettu ravitsemusterapeutti ja myöskin joogaopettaja ja meditaatioopettaja. Ja olen tehnyt tässä uralla jo kaiken näköistä ja vähän melkeinpä kaikkia diagnooseja, mitä voi kuvitella, niin olen hoitanut ja ihmisiä kaikista elämän vaiheista, vauvoista vaariin, mutta nyt on muutaman viime vuoden aikana erikoistunut ihan sitten niin kuin pääasiallisesti suoliston terveyteen ja etenkin tähän ärtyvän suolen oireyhtymään. Eli nyt olen käyttänyt eniten ajasta, mitä olen niin kuin perehtynyt ja käyttänyt tällaiseen tutkimukseen, niin se on mennyt tähän ärtyvän suolen oireyhtymään ja näihin suolistoon liittyviin asioihin. Eli siitä on paljon syvää luotaavaa tietoa, ja jos niin kun ajattelen taaksepäin, vaikka kun olin julkisella puolella töissä, niin ei ihan näin syvään pystynyt kyllä koskaan perehtymään. Ja minulla tosiaan on yksityisvastaanotto ja teen yrittäjänä töitä ja etänä nimenomaan, eli ei ole mitään väliä missä päin Suomea kautta maailmaa oot, niin minun vastaanotolle pääsee. Ja minulla on tämmöinen motto, kun kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja se on tullut tosi selväksi tässä, kun on tätä ärtyvää suolta ja suoliston terveyttä tutkinut, että ei voi vaan johonkin yhteen asiaan perehtyä ja yhdessä asiassa tehdä muutoksia, vaan yleensä siellä taustalla on tosi paljon eri asioita. Vähän niin kuin kaikki, mitä elämässä on meneillään, niin voi vaikuttaa myöskin suolistoon. Eli tänään haluaisin jutella näistä kotitesteistä, eli semmoisista testeistä, mitä voi ostaa kotiin ja sitten kotona tehdä tämä testi, lähettää jonnekin analysoitavaksi. Esimerkiksi mikrobitestejä, eli otetaan siis kakkanäyte ja lähetetään se jonnekin, ruoka-aineherkkyystestejä, muunlaisia testejä, myös geenitestistä puhun lyhyesti ja muista sellaisesta. Ja tämä aihe on sillä tavalla tärkeä, että voi tuntua joskus siltä, että ei oikein just saa sitä apua, minkä toivoisi saavan tuolta terveydenhuollosta. Että ehkä lääkärit on vähän nihkeitä ottaa testejä ja joskus tuntuu, että pitää ottaa vähän niin kuin laki omiin hyppysiin ja sitten etsiä netistä tämmöisiä vaihtoehtoja. Ja minä ymmärrän tämän tosi hyvin, että kyllä se joskus näin tahtoo olla, etenkin julkisella puolella, että pyritään säästämään tosi paljon rahaa, niin silloin on tosi kriteerit sille, että kuka pääsee mihinkin testiin. Niin silloin näistä kun maksaa vaan rahalla, niin sitten kyllä saa testit kotiin. Mutta on tärkeää nyt sitten käydä läpi, että onko näistä oikeasti hyötyä, että kannattaako näiden tilaaminen kotiin ja maksaa se joskus aika isokin raha. Minä haluaisin aloittaa tästä mikrobistotestistä, tai oikeastaan testeistä. Niitä on monia erilaisia, ja aika paljon näen, että siellä monenlaiset ammattilaiset käyttää näitä, tilaa asiakkaille suolistotestejä tai pyytää tilaamaan, että voidaan katsoa, että mikä on tilanne siellä suolistossa, mitä mikrobeja siellä on, mitä siellä ehkä puuttuu, missä määrissä niitä on. Ja sillä tavalla teoriatasolla tämähän on ihan mielettömän hieno ajatus, että voitaisiin testata kakka ja katsoa sieltä ne, mitä ne mikrobit on, niin, ja saataisiin heti hyviä vastauksia siihen, että mitä pitää tehdä seuraavaksi, jotta voitaisiin tasapainottaa mikrobistoa. Eli kun tiedetään, että suoliston terveydelle mikrobit on aika tärkeitä, koko kehon terveydelle tietenkin myöskin, on kyllä melkein kaikki tämmöiset krooniset sairaudet jotenkin liittyy mikrobistoon. Ja mukaan lukien ärtyvän suolen oireyhtymä ja suoliston terveys. Eli kiinnostaa paljon, että onko se mikrobisto terve siellä meidän suolistossa ja miten voitaisiin sitä tukea eri keinoin. Että se on minullakin minun työssä isolla sijalla, että pyritään
tekemään siitä mikropistosta mahdollisimman vahva, että sitten se ei ainakaan aiheuta oireita, koska kyllä voi olla, että jos siellä on dysbioosia, eli mikropiston semmoisia haitallisia muutoksia, jossa semmoiset sairautta aiheuttavat bakteerit pääsee jylläämään ja hyödylliset tai semmoiset niin kuin neutraalit bakteerit on silloin huonossa tasossa ja vähän alakynnessä, niin silloin se kyllä herkästi johtaa oireisiin. Eli todella on isossa roolissa meidän mikrobisto. Ja nämä on aika houkuttelevia nämä testit. Ne on aika helppoja, ne voi lähettää vaikka minne maailmaan. Ja tosiaan teorian tasolla tämä on aika ihana ajatus, mutta vielä ei oikeastaan olla semmoisessa paikassa, missä näihin voisi luottaa. Ikävä kyllä. Ensinnäkin ne voi olla tosi kalliita, eli siihen tulee laitettua paljon rahaa, mutta onko ne tulokset sitten sen arvoisia? Ja minun täytyy sanoa, että itse en voi eettisesti näitä suositella. Mie yhdessä vaiheessa yhtä testiä ihan tosissaan mietin, että pitäisikö tätä ruveta minun kanssa markkinoimaan ja käyttää sitä minun asiakkailla, mutta sitten kun minä sitä tutkin, niin minä en pysty siihen. Ja se on semmoinen testi, missä sitten saa ne tulokset, ei pelkästään se, että mitä mikrobeja siellä on ja minkä verran ja mitä puuttuu, mitä on liikaa jne, mutta siellä on myöskin sitten ruokavalio-ohjeet. Eli syö enemmän näitä, älä syö näitä. Ja kun sitten kysyin tältä firmalta, että hei, mihin perustuu nämä teidän suositukset, että onko teillä tutkimusnäyttöä sille, että nyt keksin täällä omasta päästä, että vaikka porkkanan syöminen tukee maitohappobakteereja, laktobasilluksia, niin ei heillä ollut mitään semmoista. Eli tarkoittaa sitä, ja minkä oikeastaan tiedetäänkin muutenkin, että nämä heidän suositukset perustuu olettamuksiin, tai ei ole kyllä tarpeeksi tutkimusnäyttöä siihen, että joku tietty ruoka todella niin kuin selvästi on parempi kuin muu, vaikka katsotaan kasviksia tai hedelmiä, niin lisäämään jotakin tiettyä mikrobia siellä suolistossa. Ja toinen, mikä on tässä tosi iso ongelma, on se, että nämä tulokset ei ole tarkkoja, eikä ne monesti ole edes kovin kattavia. Että siellä on tosi paljon ongelmia siinä mekaniikassa ja metodiikassa, miten näitä testejä, mikä on se testityyli, testin tyyppi, mutta joka tapauksessa, mikä tahansa testi se onkaan, niin ikävä kyllä ne ei ole tarkkoja. Eli esimerkkeinä tästä niin sama kakkanäyte pistetty kaikkiin eri firmoihin, jokaisessa tulee eri tulos. Ja mikä pahempi oikeastaan vielä, niin yhdessä tutkimuksessa tehtiin niin, että sama kakkanäyte, 3 eri niin kuin, palaa samasta kakasta, eikö niin? Laitettiin samalle testaajalle, mutta vähän niin kuin eri niin kuin näytteinä. Ja niin se tuli kaikista eri tulokset. Eli ne ei kerro meille totuutta, että mikä siellä meidän suolistossa on. Ja jatketaan tästä vielä eteenpäin, niin meidän suoliston mikrobisto, se muuttuu koko ajan. Aamulla meillä voi olla eri mikrobiston tasapaino kuin illalla, tai tänään versus huomenna, tai ensi viikolla, tai talvella, niin se muuttuu niin paljon, että se on vain yksi hetki. Jos siihen voisi edes luottaa, niin se olisi vain yksi hetki siellä suolistossa. Mutta se voi muuttua, ja se muuttuu koko ajan. Niin miten se sitten kertoo meille oikeastaan? Puhuin jo tästä vähän, että mihin näitä vertataan näitä tuloksia. Niin ei ole yleisesti hyväksyttävää niin kuin ajatusta sitä, että mitä tarkoittaa terveellinen mikrobisto. Meillä on paljon ajatuksia siihen liittyen. Esimerkiksi tiedetään, että mitä laajempi se on se mikrobisto, mitä enemmän siellä on erilaisia lajeja, tyyppejä, niin sitä parempi se on terveydelle. Mutta ei voi sanoa, että meillä olisi tarkkaa tietoa, että mitä sillä pitää olla, mitä siellä ei saa olla. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että tutkimukset ja nämä firmat tekee omia johtopäätöksiä ilman, että niillä olisi oikeasti tutkimusnäyttöä siihen. Ja näillä on oma funktionsa, näitä tarvitaan, näitä mikrobitestejä, mutta ne on enemmän tällä hetkellä, niiden arvo on tuolla tutkimusmaailmassa. Ja jos lähdetään miettimään tätä kokonaisuutta, niin
mitenkä paljon lopulta ne mikrobitestien tulokset muuttaa sitä, mitä tekisit joka tapauksessa niiden tukemiseksi. Okei, jotkut nämä firmat voi antaa sinulle niitä ruokavalio-ohjeita, että älä syö tätä, ja sitä voi olla oikeastaan vaan haittaa, koska jos lähdetään tekemään ruokavaliomuutoksia ilman, että niistä on hyötyä, niin se voi johtaakin oikeastaan ongelmiin. Ja oireetkin voi pahimmassa tapauksessa pahentua sillä, että lähdetään karsimaan ruokavaliosta terveellisiä ruokia, koska siellä on nimenomaan, älä syö vaikka parsaa ja syö mieluummin porkkanaa, tai syö mustikkaa, älä mansikkaa, niin se on vähän niin kuin, jos terveellisiä ruokia pitää välttää, niin siinä voi mennä ojasta allikkoon. Ja seuraavaksi ajattelin puhua tästä ruokaherkkyystesteistä, tämmöistä yliherkkyystesteistä. Eli niissä ajatuksena on, että voitaisiin katsoa, onko meillä suolistossa joku yliherkkyys tiettyjä ruokia kohtaan, ja ne aiheuttaa sitten oireet, ne yliherkkyydet. Ja siinä on vähän niin kuin pohjalla tämmöinen ruoka-allergia-ajatus, että onko tämmöinen joku kevyt allergia siellä vähän niin kuin meneillään, että koska ruoka-allergia voi aiheuttaa suolisto-oireitakin. Niissä oikeastaan isommat nämä oireet on anafylaktisia tai ihottomatyyppisiä, hengitysvaikeutta, kutinaa. Ja jos on oikea ruoka-allergia, niin silloin se reaktio alkaa aika nopeasti. Eli voi olla ihan minuutista kyse, joskus vähän pidemmin. Ja näissä tärkeää tietää on, että allergia voi olla hengenvaarallinen. Eli jos tulee anafylaksia eikä siihen ole lääkettä, niin se voi olla hengelle vaarallista. Kun taas tämmöiset ruoka-aineherkkyydet eli intoleranssit, niin niissä useimmin on se, että se on ruoansulatuskanavassa ne oireet, eli suolisto-oireet on se, miten se ilmenee. Ja siinä ei ole siis immuuni, eli tämä meidän vastustuskyky ei ole osallisena silloin siinä. Nämä ei ole hengenvaarallisia, nämä oireet, ja esimerkkinä voi sanoa vaikka laktoosiintoleranssi, että tässä on kyse entsyymin puutteesta, eli joillakin ihmisillä siellä se laktaasi-entsyymi puuttuu tai sitä on liian vähän, jolloin laktoosi, maidonsokeri ei pilkkoudu suolistossa, se ei pääse imeytymään meidän verenkiertoon meille polttoaineeksi, vaan se jatkaa matkansa suolistossa, kunnes se päätyy mikrobien purtavaksi paksusuolessa, ja silloin tulee ne oireet, ripuli, ilmavaivat ja tämmöiset mahakivut. Ja näissä on vähän vaikeaa sanoa, että mikä siellä on sit syynä, että no okei, laktoosiintoleranssi on aika selkeä, mutta suolisto voi herkistyä muistakin syistä kuin, että siellä nyt on ruoka-aineintoleranssi tai yliherkkyys kehittynyt. Esimerkiksi stressi voi tehdä tätä, että suolisto herkistyy semmoiselle vähän vaikeammin sulatettaville ruuille esimerkiksi. Ja tässä on tärkeää ymmärtää, että tämä on tosi annosriippuvaista. Et jos syöt yhden mustikan, niin ei välttämättä tule mitään oireita. Jos syöt kourallisen mustikoita, jos vaikka se mustikka nyt olisi tämmöinen asia, niin silloin siitä herkemmin tulee yliherkkyyksiä. Ja näissä myöskin oireet alkaa tosi hitaasti, että ei ole muutamassa minuutista kyse, vaan tunneista. Ja tämmöinen IgG-testi on, mitä on käytetty siihen, että löytyisikö sieltä tämmöisiä yliherkkyyksiä, joka selittäisi suolisto-oireita joidenkin ruokien kohdalla. Ja tässä nyt ongelmana on vähän se, että se on niin kuin muistivasta-aine, tämä IgG. Eli jos siellä syöt jotakin, niin sitten se niin kuin sitä IgGtä siellä on sen ruoan vaikutuksesta. Eli se kertoo siitä, että sä oot syönyt sitä ruokaa. Että se ei välttämättä kerro siitä, että sä oot sille yliherkkä. Et monesti on just käynyt niin, että muistan yhdenkin asiakkaan, joka oli käynyt tämmöisessä testissä, ja hän sanoi, että kun hänen parhaat lempiruuat, parsakaalia, oliko se joku manteli, mitä hän oli tykkäsi syödä tosi paljon, ja hän oli syönyt silloin paljon, niin ne sieltä heti bongautuu, että hän on niille herkkä, ja hänellä on yliherkkyys kohtaan, vaikka kyseessä oli se, että no, hän oli syönyt niitä ruoka-aineita, niin sitten se myöskin reagoi se IgG siihen, vaikka se ei ole mikään vaarallisuuden merkki, se vaan kertoo, että näitä on syöty. Ja nämä on myös tosi epätarkkoja, että ei siinä semmoista toistettavuutta oikein ole. Se ei liity immuniteettiin ja vastustuskykyyn tämä reaktio. Ja monesti on niin, että oireet ja tulokset ei yhdisty. Että niin kuin vaikka ikinä et ole huomannut, että omena
aiheuttaa oireita, mutta sitten se omena näkyy siellä testeissä. Tai toisinpäin, aina tuntuu, että ruisleipä aiheuttaa oireita ja sitten ei ole se IgG ei ole koholla ruisleivän kohdalla, niin ne ei vaan yhdisty. Ja näissä on, se placebo-vaikutus voi olla tosi isona osana, mikä aiheuttaa tässä ja voi aiheuttaa oireita. Ja nämä IgG-testit, niissä isoin riski on se, että ne johtaa turhiin ruokarajoituksiin. Ja kuten puhuin jo äsken, niin ruokarajoitukset voi itsessään viedä ojasta allikkoon, eli oireet voi jopa pahentua, jos lähdetään turhaan karsimaan ruokavaliota. Et jos nyt ihan oikeasti halutaan tietää, että onko me jollekin yliherkkä, onko me joku intoleranssi, niin silloin se tehtäisiin mieluiten ammattilaisen ohjauksessa ja sillä tavalla eliminaatiodietillä. Eli jos vaikka laktoosia epäilet, niin minkä verran pari viikkoa laktoosittomilla tuotteilla ja sitten otetaan pieni määrä laktoosia sisältävää ruokaa, vaikka maitoa tai mitä sitten on, jogurttia, tuleeko oireita. Et jos oireet ei hävinnyt ensinnäkin siinä, kun menit laktoosittomille ruokavalioille, niin se ei varmaan silloin olla se laktoosi ongelmana. Mutta sitten jos ne häviäisi ne oireet ja ne tulisi uudestaan takaisin, kun syötkin laktoosia, niin silloin se on aika selkeä, että okei, nyt on laktoosiintoleranssi kyseessä. Ja kannattaa aina miettiä, mitä muuta on meneillään, koska tiedetään tosiaan, että esimerkiksi stressi on tosi iso suoliston häiritsijä ja aiheuttaa oireita. Eli onko sulla stressiä kovasti siellä taustalla? Miten sun ruokavalio muuten, onko se minkälainen? Ootko urheillut, liikkunut, ootko nukkunut hyvin? Kaikki nämä asiat, ne voi aiheuttaa oireita. Eli kannattaa katsoa aika sille laajasti omaa elämää, kun miettii, että mistä nämä oireet johtuu. Se ei välttämättä ole mikään yliherkkyys. Ja näillä testeillä ei sitä saa selvyyttä, koska nämä on niin huonoja ja epätarkkoja ja epäluotettavia. Entäs sitten tämmöistä kotitestiä, niin kuin vaikka kaupasta voi hankkia D-vitamiinitestiä tai ferritiinitestiä tai tällaista, niin onko niissä mitään hyötyä? No periaatteessa joo, että kyllä se suoliston terveys vaatii sen, että ruokavaliosta saadaan kaikki ravintoaineet, mitä keho tarvii muutenkin. Ja voi olla joskus hyödyllistä tietää, onko se D-vitamiini matala, tarvitseeko enemmän ottaa. Meillä Pohjolassa vähän tahtoo olla, että on matalalla arvot, joten voi olla ihan mielenkiintoista tietää. Jos on vaikka joku vähän vaikeampi suolistosairaus kyseessä, vaikka IBD tai mikrobien liikakasvu tuolla ohutsuolessa, niin ne voi johtaa ravintoainepuutoksiin. Ja myöskin ruokavalion rajoitukset voi toki tähän johtaa. Eli voi olla ihan hyödyllistä ottaa selvää, että onko jotain puutoksia. Mutta ne ei välttämättä kerro diagnostiikkaa, eli mistä se johtuu, että se on matalalla. Se voi olla muistakin syystä kuin suolistosairauden takia. Ja sitten niissä monesti se tulos tulee, että se on normaali tai matala, eikä kerro sitä tarkempaa tulosta, jolloin on vähän vaikea sitten tietää myöskään ammattilaisen, että mikä se seuraava askel on. Eli ehkä niin kun, jos itse nyt lähtisin kokeilemaan näitä tämmöisiä kaupan vitamiinitestejä, niin tekisin ehkä sillä ajatuksella, että jos se on matala, niin sitten siinä olisi ehkä semmoista tiettyä painokkuutta, että kun menee lääkäriin, niin sanoo, että hei, me on tehnyt tämmöisen kotitestin, ja se oli matala, niin voisiko katsoa se vähän tarkemmin täällä terveydenhuollossa, että mikä sen tilanne oikeasti on, jolloin sitten saadaan myöskin se ammattilaisen panos siihen ja tiedetään, mikä se on se paras suunnitelma, että ei niin kuin vaikka rautaa tai D-vitamiinejakaan kannata ihan mielinmäärin lähteä käyttämään, että mieluiten ammattilaisen ohjeistuksessa. Et periaatteessa ne voi olla suht niin kuin tarkkojakin, eihän sitä hirveästi tutkimusta ole tehty, mutta mieluiten ehkä sit niin, että sitten käy vielä kunnollisissa testeissä lääkärin määräyksellä. Nyt nykypäivänä alkaa olla myöskin geenitestejä käytössä, mitä voi ottaa ja katsoa, mitä ne omat geenit kertoo eri sairauksien mahdollisesti riskistä ja myöskin siitä, että miten altis on erilaisille vitamiinipuutoksille, että miten ne geenit siellä kertoo.
Ja näistä ehkä niin kuin itsellä on myynnissä tämmöinen Nutrigenomics-testi, mitä minun kautta voi ostaa, mutta se miten me on niin kuin ajatellut tästä, että itsekin tein sen testin nyt kerta myyn sitä, niin halusin tietää, että mitä se, onko sitä oikeasti jotain hyötyä ja mitä se niin kuin minun kohdalla kertoisi, niin ei ne vastaukset ollut mitenkään, tai tulokset mitenkään maata mullistavia, että sillä tavalla on ihan mielenkiintoista nähdä, että siellä löytyy vaikkapa isompi riski osteoporoosille tai isompi riski urheiluvammoille tai isompi riski vaikka B12-vitamiinin puutokselle, mikä on minulle kiinnostavaa, koska minä olen kasvissyöjä. Ja vaikka se ei periaatteessa muuta niin kuin suosituksia, että miten paljon minun pitäisi nyt sit syödä kalsiumia tai B12-vitamiinia, niin sen kertoo siitä, että minun kannattaa olla aika varovainen sen kanssa ja pitää huolta, että varmasti saan sen oikein määrän, tarvittavan määrän näitä vitamiineja ja mineraaleja. Eli se on ehkä kauhean hyvä motivoimaan tekemään asioita paremmin. Et siis suoliston kannalta siellä voidaan katsoa keliakia-geeni, mutta se ei kyllä kerro siitä, että onko sulla vai eikö sulla ole keliakia. Jos se on negatiivinen, niin se on aika varma, että ei ole. Jos se on positiivinen, niin se kertoo, että se on mahdollista, mutta ei se kerro, että se on varmasti. Eli tarvitaan edelleenkin se kudostransglutaminaasi testata. Se voi kertoa jotakin histamiiniherkkyydestä, kofeiiniherkkyydestä ja ehkä silleen parhaimmillaan tämä testi on kertomaan siitä, että onko minkälainen ruokavalio olisi paras painonpudotukseen. Tässä Nutrigenomics-testissä on se kiva puoli, että he ei myynnetä ollenkaan suoraan kuluttajille, vaan pitää aina mennä terveydenhuollon ammattilaisen kautta. Eli se kertoo siitä, että he haluaa tehdä tämän kunnolla ja että jokainen henkilö, joka tekee tämän testin, niin saa kunnollisen ohjauksen ammattilaiselta ja analyysinkin siitä, että ei jää sitten yksin niiden tulosten kanssa. Ja niin kuin sanoin, niin jos ajatellaan nyt, että kannattaako niitä käyttää vai ei, niin jos sinun niin kuin ainoa kiinnostus on se, että onko siellä jotakin suolistoon liittyvää, niin no ehkä ei, mutta jos sinulla on ihan selkeästi painon pudotus mielessä vaikka ja et ole onnistunut, niin tämä voi antaa vähän uutta tietoa siitä, mikä sinulle sopii parhaiten ja muutenkin tämmöinen yleinen niin kuin terveysohjeistus, että miten tarkka kannattaa olla, niin kuin sanoin, niin vitamiinien ja mineraalien ja proteiinien ja kaiken tällaisen niin saannissa. Niin kyllä niistä hyötyä on, mutta ei nyt ihan maata mullistavaa ole vielä. Katsotaan vielä tulevaisuudessa, niin varmasti tulee isommassa roolissa olemaan. Ja sitten haluaisin puhua tämmöisestä gut health-testistä. Jos tulee vastaan joskus erään firman markkinoimana, he olisivat toivonut, että olisin tullut myymään näitä testejä heille. Ja en sitten, kun perehdyn asiaan, niin se ei tuntunut minulle oikealta tieltä. Mutta halusin tähän ottaa nyt mukaan tämän gut health-testin, koska se on tietysti suoliston terveystesti ja tämä voi tulla monilla vastaan. Ja voi tulla mieleen, että hei, tämähän voisi ollakin hirmu hyvä, koska tämä on niin kuin selkeästi kertoo, että missä kunnossa suolisto on, ja sitten siellä todennäköisesti saa jonkun valmisteen sit käyttöön, millä sitä voi vahvistaa. Eli tämä gut health-testi, siinä on 3, mitä ne mittaa. Tämä IPA, eli indoli 3-propionihappo, sitten kynureeniini ja tryptofaani. Ja nämä on kaikki tärkeitä suolistolle. Se IPA kertoo suoliston limakalvon terveydestä, kynureeniini niin myöskin liittyy suoliston terveyteen ja etenkin siihen läpäisevyyteen siellä suolistossa. Ja sitten tryptofaani on aminohappo, tässä on siitä jopa kemiallinen kuvaakin. Ja se käytetään suolistossa muiden aineiden valmistukseen, kuten tämä IPA. Ja näitä kun tarkastelee, niin voi ehkä nähdä sitten, että onko se suoliston läpäisyvyys, että missä kunnossa. Ja toki ei haluta, että se on liian läpäisevä, koska jos sieltä pääsee haitallisia aineita läpi verenkiertoon, niin silloin se vaan aiheuttaa oireita ja ongelmia koko kehossa. Mutta tämä ongelma tässä on, että tämä ei ole nyt ihan niin yksiselitteistä. Ja
kynureniinikin, niin stressi voi sitä nostattaa, niin ennen kuin lähtisin tätä markkinoimaan, niin kyllä haluaisin nähdä paljon enemmän tutkimusta asiasta. Ja se kysymys sitten herää minulla ensimmäisenä, että miten tämä tulee muuttamaan sitä tekemistä tällä hetkellä. Että tuleeko sitä jotakin maata mullistaa, mitä tekisin eri tavalla riippuen testituloksista? No ei välttämättä. Pitää huolta, että saadaan tarpeeksi proteiinia, jotta saadaan sitä tryptofaania. Halutaan pitää huolta, että mikrobisto on hyvässä kunnossa, että se voi sitten tuottaa tätä indolikolipropionihappoa ja pitää huolta limakalvon terveydestä. Tämä liittyy myöskin siihen, että stressi taas sieltä nousee esille, että stressiä kannattaa lievittää aina, koska se vaikuttaa niin selkeästi suolistoon myöskin mikrobeihin. Ja Välimeren ruokavalio, eli tämmöinen ruokavalio, millä on tulehdusta alentavia vaikutuksia, niin eihän ne mikään muutu tämän testin perusteella. Eli se vähän kyseenalaistaa sen tarpeellisuutta silloin. Testit, mitkä on minusta hyödyllisiä, niin tässä nyt on listattuna näitä. Tässä myöskin mikroravintoaineet, eli vitamiinit ja mineraalit, mistä puhuin jo aikaisemmin, on listattuna. Haiman elastaasi, kilpirastetestit, maksakokeet, keliakian, tämä kudostransglutaminaasi ja myös kalpro, mikä on tämä, mikä kertoo, että onko siellä mahdollisesti IBD:tä vai ei. Niin ne on tosi tärkeitä ja hyödyllisiä testejä, mutta ne on kaikki sellaisia, että niihin tarvitaan ammattilainen mukaan. Eli oikeastaan niin en yleisesti ottaen suosittele kotitestejä, koska siinä olet sitten sen firman tulosten varassa ja yrität niitä sitten ymmärtää niitä tuloksia ja ohjeita. Ne ei välttämättä pidä yhtään paikkaansa, ne ei ehkä välttämättä ollenkaan hyödyllisiä. Eli paras on, jos on ammattilaisen ohjeistuksessa ja valvonnassa ja sieltä kautta saadaan nämä testit katsottua. Mutta tälleen loppuun halusin summata vielä asioita tähän niin kaikki vaikuttaa kaikkeen ajatuksella. Niin mitä voit tehdä ilman mitään näitä testejä, mikä tukee suoliston terveyttä? Ruokavalio. Välimeren ruokavalio, tarpeeksi kuitua, sopivasti kuitua oikeastaan, antioksidantteja ruokavaliosta, riittävästi ravintoaineita, jolloin ei tule vitamiinin, hivenaineiden puutoksia. Elämäntavat on kauhean tärkeitä, että nukutaan tarpeeksi, liikutaan, hallitaan sitä stressiä, tehdään mitä voidaan sille, että voidaan rauhoittaa se hermosto, koska hermosto on niin isossa roolissa. Ja se liittyy tähän suoliaivoakseliin. Eli jos suoliaivoakseli, eli meidän aivojen ja suoliston välinen kommunikaatio ei pelaa kunnolla, mikä ärtyvän suolen oireyhtymässä on se keskeinen syypää, niin silloin suolisto ei oikein voi hyvin. Mikrobisto, sen tukeminen, niin tähän vaikuttaa kaikki, mitä jo mainitsin aikaisemmin. Ja se ymmärtää, että kaikki on kuitenkin tosi yksilöllistä. Ja kyllä minä kannustan siihen, että älä jää yksin oireiden kanssa. Paljon on tehtävissä, vaikka silloinkin kun tuntuisi, että olet kokeillut jo vähän kaikkea, niin vielä varmasti on jotakin, mitä voi kokeilla. Koko ajan muuttuu tiede ja uutta tietoa tulee ja ammattilaiset pysyy sen hermolla. Eli kyllä kannattaa kääntyä ammattilaisen puoleen. Jos et ole ikinä käynyt testeissä lääkärissä suolioireiden takia, niin mene ihmeessä lääkäriin ja keskustele siellä ja vaadit testausta, että sitten tiedät, että onko siellä jotakin vakavampaa kyseessä vai onko sitten jotakin tämmöistä toiminnallisempaa, eli ärtyvän oireyhtymä tai muuta sellaista. Minun voi olla yhteydessä tuosta QR-koodista, voi varata ilmaisen 30 minuutin puhelun minun kanssa, jossa voidaan keskustella, että missä mennään sinun kohdalla ja toki esittelen siinä, että miten minun kanssa voi tehdä töitä ihan pitemmin, mutta aina sieltä jotakin hyviä vinkkejä saa, jos tuntuu, että ei halua jatkaa minun kanssa siinä kohtaa, että siinä ei ole mitään semmoista koiraa haudattuna, että ei ole mitään pakollista jatkaa sitten maksulliseen palveluun. Että ihan teen tätä, haluan auttaa, minkä voin ja haluan kuulla teidän tarinat ja ymmärtää paremmin, että miten se IBS ja suolioireet siellä näyttäytyy.
Ja tässä on tämmöinen aika matalan kynnyksen ohjekirja, minkä olen koonnut. Se on nyt englanninkielinen, mutta siinä on 7 erittäin tärkeää ja keskeistä elämäntapoihin ja ruokavalioon ja tälle yleiseen suoliston terveyteen liittyvää askelta. Ja kyllä suosittelen lämpimästi. Mie pidin sellaisen 15 askeleen ryhmäohjelman tuossa joku aika sitten, ja tämä on koottu siitä 7 tärkeintä askelta, josta on tosi hyvä aloittaa ja pitää huolta, että ne on kunnossa. Et muuten, jos ne ei ole vankalla pohjalla, niin on hyvin mahdollista, että ne silloin ylläpitää oireita ja on tosi vaikea muilla asioilla saada korjattua tilannetta, että jos tämmöinen perusta ei ole kunnossa, niin kannustan myöskin sitä harkitsemaan. Mutta nyt haluan kiittää, kun olet ollut mukana tässä webinaarissa ja jaksanut kuunnella mun höpinää. Toivottavasti sait selvää jostakin, kun minä vähän puhun niin nopeasti. Olen niin innostunut tästä. Ja minua vähän harmittaa, että en voinut antaa parempia neuvoja NS näiden kotitestien kannalta, että ei vaan ole, niissä vaan ei ole vielä sellaista potentiaalia, mikä ehkä tulevaisuudessa tulee olemaan, mutta tällä hetkellä säästä rahat ja mene lääkärin puheille tai jonkun muun tämmöisen ammattilaisen, joka on oikeasti perehtynyt tähän asiaan. Ja tosiaan ole yhteydessä, jos tulee jotakin kysyttävää tai haluat tämän puhelun vaikkapa varata, mutta tsekkaa enemmän näitä videoita täällä minun YouTube-kanavalla ja nähdään sitten siellä.